Moro, mä oon ja nyt tulee muutama sananen vasemmiston tavasta käydä veropoliittista keskustelua. Nimittäin vasemmistoliiton kaupunginvaltuutettu ja veropoliittinen asiantuntija Minja Koskela loi eilen lausumaan Twitterissä, että hän ole koskaan ymmärtänyt, miten joku, joka on käynyt Suomessa peruskouluun ja suorittanut tutkinnon ja saanut kaikkia näitä hyviä palveluita, niin viittis valittaa veroista, joita tänne Suomeen maksaa. Ja Mun mielestä tän logiikka on niin pöyristettä, että mun on pakko ottaa tähän kantaa. Mä en toki toivo, että kukaan nyt menee Minjalle tulkuttamaan, totta kai asiallista keskustelua saa käydä, mutta... mutta Tämä on oikeastaan malliesimerkki siitä, että miten vasemmisto yrittää hämärtää verokriittistä ja veropoliittista keskustelua sillä, että aina kun puhutaan siitä, että miten meillä ei meinaa rahat riittää ja miten me kerätään liikaa veroja ja meidän korkea veroaste kurittaa meidän kansantaloutta ja yrittelijäisyyttä, taloudellista toimeliaisuutta, niin sitten aina vedotaan terveydenhoitoon ja tieverkostoon ja neuvolapalveluihin ja kouluihin ja kaikkeen muuhun, mitä oikeastaan Suomalainen oikeisto ei on vastusta. Et jopa minä tämmöinen suomalaisen markkinaliberaali ja jotkut sanoo jopa niinku äärilibertaariksi, niin, niin edes minä en varsinaisesti kyse sitä, etteikö, etteikö julkisella rahalla olisi hyvä ostaa tiettyjä hyvinvointipalveluja, niin kuin esimerkiksi peruskoulua ja, ja tiettyä tasoa terveydenhuoltoa. Mut, mut, niin kuin huomatkaa, että tämä on niin kuin aina se, mihin mennään silloin, kun ruvetaan kritisoimaan liian korkeata veroastetta. Ja, ja tota, et aina siinä verokriittisessä keskustelussa, niin siinähän on keskiössä se, että miten verorahoja käytetään turhaan. Turhiin juttuihin, niin kuin esimerkiksi poliitikkojen ja puolueiden hillotolppien voitelemiseen tai sanotaan, että veikkaukseen tai johonkin muuhun korruptioon. Nyt viime aikoina on tullut esille esimerkiksi tytti yliviikarin keissi tuolla VTV:ssä, miten, miten tuota, viraston johtaja on käyttänyt verorahoja täysin moraalittomasti ministeriöt juhli pikkujouluja, tästäkin mä oon tehnyt joskus aikaisemmin videon, täysin niin pöyristyttävillä summilla, Lahden kaupunki käytti yli 200 tonnia, ihan täysin, täysin turhaan tuota, taideinstallaatioon, ja, ja sitten et mä toivoisin, että, et vasemmisto vihdoin ja viimein pääsisi tästä niin sinällään täysin epäälyllisestä kolosta pois, että aina joku kritisoi verojen ja, ja liian korkean veroasteen, tai kritisoi liian korkeata veroastetta, niin vetäydyttäisiin sitten aina niin synnytyssairaalojen ja peruskoulujen taakse. Vaan kyse on siitä, että, että jos me tuhlataan meidän verorahoja, niin meillä ei nimenomaan riitä rahaa näihin terveydenhoitoihin, peruskouluihin, tutkintoihin ja kaikkeen muuhun hyvään. Ja nyt on esimerkiksi, että siitä huolimatta, että Suomessa on todella kova veroaste, niin meidän PISA-tutkimuksessa PISA meidän tulokset on laskenut monta vuotta putkeen. Meidän hoitojonoissa on kymmeniä tuhansia potilaita. Meillä on vuosikaudet puhuttu siitä, että hoitotakuu ei täyty. Meillä syrjäytyminen kasvaa, mielenterveyspalvelut laahaa ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja tämä kaikki siis huolimatta siitä, että Suomessa kerätään viidenneksi eniten veroja verrattuna kaikkiin OECD-maihin. Meidän kokonaisveroaste on yksi suurimpia tällä planeetalla. Mutta siitä huolimatta me ei saada tämmöisiä perusjuttuja, niin kuin sitä terveydenhuoltoa, kouluja, näitä ei saada toimiin kunnolla. Ja koko ajan tietenkin erityisesti vasemmisto valittaa koko ajan siitä, miten mikä, mihinkin palvelu ei ole nyt riittänyt rahaa ja miten mihinkin täytyy panostaa ja satsata lisää. Ei näihin hyvin, sinällään hyviin asioihin ole varaa satsata, jos me haaskataan meidän rahat tämmöisiin yliviikarointeihin ja, ja joutamanpäiväisiin pikkujouluihin ja kaikkeen muuhun, puhumattakaan sitä valtavasta määrästä korruptiota, mitä esimerkiksi tapahtuu veikkausrahoilla, Ää, kuinka paljon alkomonopolisuojelu jarruttaa meidän panimo- ja ravintoalan liiketoimintaedellytyksiä ja niin edespäin ja niin edespäin. Tämän mä toivoisin, että, että vasemmisto... Vasemmisto, vanha vasemmisto vielä ymmärsi, että miksi verotus ei voi olla tolkuttoman korkeata. Ja tämä uusi vasemmisto ei näytä sitä millään tavalla tajua, vaan jokainen, vaan heille jokainen verokriittinen kommentti on merkki siitä, että tämä kritisoija haluaa leikata terveydenhoidosta tai peruskoulusta. Kun nimenomaan siitä ei ole kyse, vaan verokriittisyys nimenomaan haluaa varmistaa, verokriitikko niin kuin minä, minä haluan varmistaa että näihin hyviin asioihin, riittää rahaa. Ja se vaatii sitä, että me ei tuhlata niitä meidän verorahoja näihin kaikki huonoihin asioihin. Mä, mä jotenkin uskoisin, että me ollaan, että kun me tästä esimerkiksi Minian kanssa keskusteltaisiin, oikeastaan kenen tahansa vasemmistolaisen kanssa, niin mä luulen, että me tultaisiin loppujen lopuksi oltaisiin siinä niin samaa mieltä, tultaisiin samaan lopputulokseen. Mutta mut jotenkin tämä, tai niin että miten tämmöinen tunnevetoinen hömpämpämpä vetoo ihmisiä. Aivan niin kuin kukaan olisi ikinä puolella sanalla maininnut, että terveydenhuolto tai, tai peruskoulu pitäisi ajaa alas niin kuin veroasteen laskemiseksi. Eihän tästä ole kyse. No mutta tässä teille evästystä. Muistakaa aina, kun te käytätte tätä verokeskustelua, niin tämähän on niin aina yleensä se ensimmäinen kommentti. No leikkaisitko sitten terveydenhuollosta ja jättäisiko vanhukset hoitamatta ja, ja lasten koulut, tai la, lapset kouluttamatta? Ei tietenkään, vaan turhasta pois. Turhasta korruptiosta, hillotolpista, joutavanpäiväisistä menoista ja sen sellaisesta. Et, ei mulla tällä kertaa tämä enempää. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro.